No, kivellä on paljon hyviä ominaisuuksia. Se on kova ja kestävä. Se ei pala eikä se mätäne, eli sillä on hyvin pitkä elinkaari. Sitten kivi on myöskin hyvin lämpöä eristävä, eli voidaan kuvitella, että tämmöinen rakennus, jossa on paksut kiviseinät, niin vaikka ulkona olisi millainen helle, niin sisäpuolella on mukava viileetä. Ja sitten kivi on myöskin kaunis materiaali, eli kiveä löytyy monta eri värisävyä ja pintastruktuuria riippuen mineraalista, mitä siinä kivessä on. Ja sama pätee myöskin betoni, että se kivimateriaali, mitä siinä betonissa käytetään, voidaan saada esille pesemällä tai hiomalla se betonin pinta. Kivimateriaaleista betoni inspiroi tällä hetkellä. Toi 3D-tulostaminen mahdollistaa monimuotoisten muotojen tulostamisen ja betoni taipuu moneen myös, niin se on semmoinen valttikortti. Ja toinen asia, valojen yhdistäminen betoniin, eli valokuituja ja ledejä voidaan valaa betoniin ja sitten saada uudenlaista ympäristöä. Koska luonnonvarat on rajalliset ja kivi ja betoni on hyvin kestäviä materiaaleja, niin se, että miten niitä voi käyttää uudestaan, miten voi muokata olemassa olevia rakennuksia uusia käyttötapoja varten, se kiinnostaa. Sitten tämmöiset erilaiset ekobetonit, niin niiden kehitys on kiinnostava nähdä, mitä niistä tulee. Sitten myös betonissa, koska se on hyvin muovautuva materiaali, niin sen niin kuin suoraan 3D-printtaaminen ilman muotteja suoraan niin kuin rakenteeksi, niin sitä kai kehitellään myös ja se voisi olla tämmöinen tulevaisuuden juttu.